tällaisia pahvalaisia. Tässä oli nämä apparijoukkoon, pisti kaksi kertaa sitten isi sen listin. Ja hei arvoa, vihan isi paarmoja, niitä perinää kietoja ja kartoja. Mään ympärillä, kun ne uuria tutki, isi villisti niitä käsillään hutki. Ei iskä nikkaa myöskään torakoista, asen reissulla näki niitä 15. Ei nyt puolta vaikka niitä kengällä mätki, niiden karvaset jalat edes takaisin sätki. Isillä on hirveä, joka kammoa se pienenä poikana, ennen vaan on pyrjäinen, niin ei yksikään mua pääse enää pistämään. Ei soi kauheita, isi raivarit saa, kun se sotkeutuu seitti. Se hurnaa hellu jotain ihmebreikki. No tietty sitten on noi hyttyset, isiät, pienet iät, ikuiset. Isi kaljennittu, vaihtemäkin tonnilla osti. Koko hyttyspopulaatiolle saman tien kosti. Mä mainitan vielä noin muurahaiset, sokeri, punahelut, purkut sekä kusi. Aiset, niitä skutsissa lahkeesta sisään kiinni. Ne pistää ja puree, kutisee ja pottelee. Isillä on hirveä, mitä katoo mua se pieninä poikana. Hänellä vanno on pörjäinen, yksikään mua pääse enää pistämään. Ja miettimään, miksi lahdella liittyy se ensikään. Jos pelkät kaikki sitä inottaa, eikö sitä niin voitais jäädä.